Hyvää iltaa, ihmiset. Siellä sitä ruppuluuteli. Kävin tuossa vähän kalassa ja tuossa vähän jikaasta vielä koettu illan pieni. Uutta kalastusjaksoa tullut tuossa. En osaa nyt sanoa milloinkaan, mutta mitä miettii, että tietenkin pitkän vai suotan tähän vähän pitemmän. 20. jakso voisi olla ainakin sitten pitkä. Ehkä puolittu, 20 minuuttia puoli tuntia. Katso nyt tuossa. Seuraava jakso on tullut ainakin sitten heittoperho-testiä. Jikaosta tieten, niin. Ja kaikkea tämmöistä mahdollista, että kuhia on noussut tuossa vähän sieltä tieltä. Onpa sitten vetänyt tai heittänyt, niin. Kuhia on ollut kiinni. Ja sen vapaa minä tosiaan arvo. Minun pitää nyt käydä läpi ne kommentit, mitähän on niin pituusti, niin raahassa läpi ne ja katsotaan sitten. Kyllä minä sitten ilmoitan, kun kuka sen saa. Tähän minä hommosten tähän GoProhon, niin miki. Lisää mikin vielä. Minkä saan tuohon kaaluksen kiinnittää. Johon. Olihan mulla siinä edellisekin se mikki, niin se sitten jossain vaiheessa hajous, mutta katsotaan tuossa. Saapi hommattu. Tässä sitä pikkuhiljaa ruppuluutellaan vuokka. Mulla on tuolla keulassa sitten niin tuossa kassi, mikä tuolla on, niin siinä on paino. Tää pihalla on semmosia laattoja laitoa siihen painavia. Muuten noo solia ylös tuo, kun lähtöö. Kovemmin ajia, niin noo sokeolla niin pystyy, niin siinä on hyvä olla paino. Nyt se on hyvä. Tai sitten jos siinä joku ihminen on aina, niin sekin käypi. Tässähän sitä tullaan nyt tähän veneen päälle, missä ei saanut kalastaa. Miksi tässä ei saanut kalastaa? Se on niin hyvä kysymys. Tässä virta on aika paljon tässä kohdassa. Enemmän kuin tuolla muualla. Ei tässä loppuussa kovaa virta, niin kuin se minunkin kohdalla, niin ei ole kovaa se virta, mutta nyt kun on vettä satanut aika paljon, niin vesi on noussut, niin sille on niin kuin koventunut vähän se virta. Ei siinä mitään. Kyllä se täällä järvellä vaan sielu lepää. Ei voi muuta sanoa. Jokuhan sillä tuumaili, että rahho mennä kalastukseen, kun vehkeitä on vaikka mitään hommaa, niin ei sillä niin väliä ole, että harrastuksiin mennään rahoja. Mutta se on tässä niin. Se kalan saantikka ei ole tärkeä, eikä tämmönen vaan. Ja nimenomaan on painottanut sitäkin, että eikä se kalojen kokoukka ole, kun se sitten jos isoja tullut ja jos ei tule, niin ei tule ja joskus tullut, että ei tule mitään ja näin, mutta se on tämä ajanvietto ja maisemies opetelee tämmönen. Siitä tullut se niinku se nautinto. Sitten on tietenkin plussana siihen vielä pisteimpeli, jos on kallon. Siitä se sitten koostuu tämä kalastusharrastus. Nyt tullaan tähän sillalle. Ei siis sille sillalle, missä minä kalassa on niitä kuhia on vetänyt, vaan tämä on tässä minun lähellä tämä silta.
Tässähän on kuhi. En oo kyllä käynyt tässä, mutta oon minä kuullut, että tästä ovat suonut. Tässä on semmoista karrekkoa just tämä pohja. Kyllä helvetin karrekkosta on tämä kohta. Voi sitä joskus tässäkin kopaasta. Sieltä sitä laskettavaa. Jokea alaspäin. Joo. Ei tässä tämän kummasempia. Pieniä tunnelmia täältä ja näin nikkeistä. Minä rupean tuossa kohta jikaamaan, niin lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.